Kyllä miettelen, että on hyvä kesä takana, että tosi odottaisin mieli. Toukokuun puolesta välissä asti on ollut jäällä. Luisteluvalmentaja Esa Puolakankaan reenannut kovasti, että jäällä ollaan kyllä oltu. Enemmän taitoa ja vauhtia, että kyllä siellä kova luistelutempo on. Kyllä skaa aika paha. Siellä on täynnä maajoukko jätkiä jengi, että se on tosi kova nippu. On ehkä Kovatsukki on varmaan aika hyvä. Praha on varmaan ykköspaikka ja Riika ja Pietari ja Moskova. Huonompi on Novokuznetsi ja Neftehimikki. Se on kylmä, -50. Semmoinen paikallinen karvahattu ostetaan heti kun päästään perille.